siis Otto poikani. Tervetuloa perheeseen. Lähdetään kotiin. Hei, tässä on Juha. Kohtele häntä kuin veljestä. Osaatko sparrata? No, löytyisikö sulta mitään mielipiteitä? Ja kuka? Joo, se on Miran kanssa. Mitä? Selvitetään tää niinku miehet! Selvä. Se kumpi voittaa, saa Miran. Hitto! Voima ratkaisee. Katsotaan kumpi saa enemmän leukoja. 23. 24. Eikö me enempää? Anna kun mä näytän. Ei oo mahdollista toinen tasapeli. On pakko ottaa semmonen, missä ei voi olla tasapeli. Kruuna vai Klaava? Kruuna! Ei Jeesus oikeesti. Ei! Miten sittoa me voidaan enää tehdä? Tää loppuu nyt tähän! Oot sä varma tossa? Pelin nimi on venäläinen ruletti. 1/6, pikkuveli. Moi Mira, haluaisitko lähteä munkaan treffeille? No, mites kävi? Fuck it.